Kato moro. Suunnittelen tässä paikkaa tuolle kuormeen lohkolle nyt tähän koneeseen. Tänne jonnekin eturunkko se voisi laittaa, niin jos letkulle lyhyempi reitti. Tietysti sitten pitempi reitti vaan noille syöttö- ja paluuletkulle, mutta hyvä tuuri kävi noiden vaijereiden pituuden kanssa. Käypä just sopivasti joistikin tuonne koppi. Katsotaan tuossa pöydällä ensin vähän tarkemmin, minkälainen lohko tähän on tulossa. Joo, eli tämmöinen lohko tuli tuossa kuormaamme mukana. Tämä on Kontakon merkki. Tämä on brittiläinen lohko. Tämä on tämmöinen niin kuin modulaarinen, eli tässä on päätulaippa, missä on sisääntulo ja ulostulo ja varolohkoja. Niin monta kuin tarvitsee, vaan tässä on niin kuin kaksi kappaletta ja sitten on päätulaippa. Ja yksinkertaisimmillaan tämä päätulaippa on niin kuin ilman lähtö, eli se kiertää tuolta läpi ja täältä pois. Mutta tässä onneksi oli jo tuo sarjaliitäntä nippa. Eli täällä lohkossa on paikka ja sitten siinä on semmoinen jännänmallinen, ihan se onttoreikä vaan, mutta se niinku tiivistää oikein kohtaan. Niin se tulee tästä se paine, menee tämän läpi ja jatkaa tuonne ja tästä otetaan sitten siihen toiseen lohkoon. Ja sitten tietysti jos tuota venttiiltä käyttää, että sylinteristä tulee tavara, niin se tulee tästä tankkiin sitten takaisin. Tai jos varo antaa periksi, niin se menee tätä kautta tankkiin. Muuten kaikki öljy menee tuosta seuraavalle lohkolle. Tuo oli tuuri, että tuo oli tässä valmiina. Me saan tämän helposti käyttöön tähän. Ja toinen, mikä oli hyvä tuuri, niin kun tässähän oli niin kuin yksitoimiset nostosylinterit. Eli tämä on niin kuin tulpattuna ollut ja tuosta on mennyt vain nostosylinterille yksi linja. Tähän on jo onneksi laitettu tämä säätövipu, eli tämän saa muutettu yksitoimisen tai kaksitoimisen toiminnon niin kuin välillä. Muistaakseni se oli näin, että kun tämä on kiinni, niin se on yksitoiminen, ja sitten kun tämä vaan pyöritetään tänne auki asentoon, niin saa ottaa tuon linjan käyttöön, niin se toimii niin kuin kaksitoimisena. Tosi näppärä tämä käpi niin kuin just tähän minun käyttöön. Tuonne se voisi tulla joko tuolle lätkelleen tai sitten kylelleen tähän rungon kylkkyyn. Pitää vähän mallata, miten päin se olisi parempi. Vaijerit menee nyt tuosta keskinivelen kautta ja sitten täältä alhaalta noussee kopin lattian läpi. Toistaiseksi laitoin nyt samasta reiästä, missä on tuo kytkinpoli, mutta siinä on vähän kytkimen toimivuuden kanssa ongelmia, jos nämä vaijerit on tuossa, että vähän noita reittejä vielä tarkastella. Sivutta ei vielä oikein toimi, on vain yhdellä ruuvilla kiinni. Heilu tuo kiinnikkästä. Tätähän tehdään vielä kulmaraavasta varmaan tähän päälle semmonen. Tämä pistetään niin kuin tuosta ylhäältä ja sitten tulee tuonne pari kiinnikepulttinen niin kestää. Nytpä se on se siihen asetettuna. Aika hyvässä paikassa tämä omasta mielestä on. Tämä tulee vähän jäykkä on tuo toinen vaijeri, mutta tai sitten tuo, voisi olla venttiilikin. Tämä on kyllä mukava, sopivan pitkä tämä vipu, että veikkaan, että saa ihan hyvän tuntuman. Nuo lyhkäiset sähkövivut, ne ei ole itse semmoisiin tottunut, niin tässä on niin kuin semmoinen oma touchi. Voidaan miettiä jonkunlaisen kyynärnojan vielä tuohon, jos tuntuu tätä käsiväsyä. Joo, rupesin katsomaan näitä vanhoja hydraulikkoputkia, mitkä menee tuonne aissaan kiinni. Ja toinen on tässä nyt lyhennettynä tuosta poikki ja hiottu. Ja nyt siihen tulee tämmönen liite, eli siellä on helmi täällä. Eli siinä on niinku helmi. Ja sitten mutterilla kiristetään se tuohon. Minäkin mittasin, niin 12,3 milliä näytti se vähän, että nyt on kyllä outo tuo mitta. Mutta siinä oli tosiaan maali päällä, niin nuo kun hio pois, niin kyllä se 12 millinen helmi tähän niin kuin meni. Aika mukavasti. Tämä tuo nyt tarkistaa, kumminpä se piti tuossa olla. Ja
kiristen jo ensimmäinen letku tai putki valmis. Sitten lyhennettiin tuo toinen vielä tuosta mutkasta. Ja taas tuli käyttöä säkkikaupalla tavaraa. Ei ole maksettu mainos, mutta hyvin on hommat toiminut täällä liikkeessä. Niin siellä on taas noin 6-2 venttiili tuolla ja nippeliä ja nappelita vaikka minkälaista. Tuossa on nuo 16 milliselle putkelle helmiliitokset. Tuolla lattialla nuo vanhat lohkon paineletkut, niin katso, kävisikö ne tuonne. Saisi noista niin kuin lyhennettyä esimerkiksi. Niin nuo on niin kuin niitä varten. Perus 90 mutka. Ja tuo lähtee nyt tuosta painesäätimeltä tuohon lohkoon. Ja nyt se tämä etukorme tulee niin kuin tähän väliin. Tähän tulee 90 mutka niin kuin tuon tilalle. Eli se ampuu tuonne alas. Siihen tehdään uusi letku, joka menee sinne etukormen lohkolle, ja siitä uusi letku tulee sitten tähän 90 mutkalla siihen. Tulee vähän niin kuin letkun väliin, nyt tulee vaan tuo uusi lohko. Sitten on pari pikaliittimiä. Nuo on niiden kiinnitykseen. Nuo on tuonne kormen lohkon perus kaksosnippoja, että saadaan muutettua R. PSP kiertelen nuo letkulähöt. Nämä on 1/4 tuuman läpivientäjä. Nämä ajattelin nyt näihin, että tuohon porras reijän ja laittais tämän niin kuin tuohon läpivieniksi, että siihen sapi tavallaan niin kuin liitosletkussa ja sitten joku kiinteä piste, mikä ei liiku, kun se sylinteri nyt liikkuu. Ja sitten tuo kippi kun kääntyy, niin ne letkut liikkuu, niin tämä on tavallaan niin kuin semmoinen kiinteä piste siinä välissä. Että se nyt ei kaikki liiku yhtä aikaa joka suunta. Ja sitten täällä on 6-2 venttiili 12 voltin. Eli tämmönen. Eli siinä tulee kaksi linjaa tähän ja sitten sähköllä saa niin kuin valita sen kummista näistä porteista se tulee niin kuin ulos. Varmaan johonkin tuohon niin kuin olisi aika hyvä paikka. Tulisi tuolta ylhäältä niin kuin syötöt. Tähänkin on vähän nyt haaveilu, jos olisi putkesta tehty niin kuin suoraan tähän, niin se olisi siistin näköinen. Ja sitten tuohon näihin laittaisi nuo pikaliittimet. Ja sitten tänne alapuolen lähtöihin. Alapuolen lähtöihin sitten niin laittaisi tuo 1/4 letkulla täältä, että se niin kuin menisi sitten tänne työkalukiinnikkeen alareunnan molemmille puolille. Niin tuolle tuva uudet linjat tätä puolta pitkin. Ja sitten tänne toiselle puolelle niin olisi tarkoitus, että tulisi 3 pikaliitintä. Yksi pari olisi tuolta vanhalta lohkolta, minkä saa jätettyyn päälle. Ja sitten yksi menisi tuosta suoraan vappaa tankin palloista, eli käyttää moottori, niin olisi niin kuin kotelovuoto. Niin nekin, jos saisi putkella tehtyä täältä 3, niin tulisi ihan siisti paketti niin kuin tuonne asti. Ja sitten olisi kaikki nämä aisojen päällä kulkevat niin putkeen. No niin, nyt on ratkaisuja tehty ja päätin, että teen tähän nämä kaikki kuormaimen hydrauliikat niin putkilla. Eli nuo vanhat nyt on tuossa paikallaan, mitkä tulee tälle sylinterille. Nyt pitää tehdä vielä tuolle 6-2 venttiilille ja sitten tälle puolelle tulee ne pikaliittimet, 3 kappaletta, niin ne 3 tulee täältä. Tuolla 16 millisellä putkella, eli vastaa 1,5 tuuman letkuu. Ja nuo sitten laitan 3/8 nuo. No niin, tässä on meillä putket. 2 on näitä 12 millin ja 3 näitä 16 millin. Ja sain tämmöisen putken taavuttaja nyt illaksi lainaa. Ja tässä on tuolle 12-selle tuo lesti ja sitten on 16-selle oma. Näillä pitäisi mutkatkin onnistua ihan kohtuu siististi.
tuon niin kuin 12 milliselle putkelle, tuohon tulee putki ja tämä menee sitten tuonne suoraan tuohon 6-2 venttiili 3-8. Ja sitten näihin 16 sin tulee kanssa putkiliiti suoraan ja sitten se on puolen tuuman kierre. Ja siihen käypi sitten mulla muutama onkin näitä pikaliittimiä. Pikaliittimen suoraan, että pitää vaan näille putkille tehdä jonkunlainen kiinnike tuohon sitten, että ne pysyy paikalla. Mutta joo, pitää nyt ensin varmaan vähän tehdä noita helpompia mutkia. Kalibroja jotenkin ihellettämään, että joku piirtää vaikka merkki tänne tuohon putkeen ja tuohon reunaan, niin sitä kun taivuttaa, niin voi nähdä, näkee siitä, että miten kauan sitä merkistä se tuli, niin osuus nuo useammat putket peräkkäin, niin sille oikein kohta. Joo, ja nyt kun se lohko on sijoitettu tuonne, niin ensin vähän, että nelivitosella kulmalla lähden tuolta, mutta sitten tässä tuli mieleen, että ai niin, se koppi liikkuu tuossa päällä, että miten se tila riittää. Niin ei se riitä. Kopin kulumaan kiinni, eli sinä nyt pitää lähteä 90 melkein nämä kaikki. Tuonne toiset ja toinen tänne. Tuo mahtuu tuossa olemaan onneksi tämä metallinen syöttöputki. Siihen jäi useampi sentti kumminkin tuohon. Ensimmäinen versio meni vähän jo pieleen, kun liian lähelle yritin ahnehtia tuohon pään, niin se lyttää tuon pään tuossa. Taisi jättää 5 senttiä pelivaroja ja sitten vaikka poikki laittaa tuosta. Onpahan merkit tallessa, niin tietty. Nyt kun oli lähtöpää selvillä, niin me laitoin nuo nipat tuohon kiinni tuohon 6-2 venttiiliin. Siitä sai sitten arvioittua tuota kulmaa. Olen digitaalinen kulmamitta, millä arvioin, mistä se voisi mennä. Nyt jätin päähän jo vähän ylimääräistä pittuutta, että se ei lyttänyt. Ja sitten vaan tuossa kulma päälle ja katsoin, että milloin se täsmää, niin sillä lähtee testaamaan. Tämä 12 millinen putki oli aika paljon helpompi taivuttaa kuin se 16, niin siinä 16 piti jo potki pöyttää vastaan, kun minä niijata tuo koko runko. Sitten vähän mallausta ja katsoa, että mistä kohdasta pitää laittaa poikki. Ja joku rälläkkä laulamaan. Ja viilalla tietysti terävät reunat pois. Nyt tästä voikin mallata jo seuraavaa mutkaa. Vähän laitoin kiinni sen verran, että se ei heilu, kun siinä on kuitenkin pieni väljyys, niin saa tarkemman. Tuli mieleen, että rautalangalla voisi katsoa semmoisen hyvän kulman tuossa, niin se pysyy mitossaan, kun siinä on kuitenkin kierto ja kaksi kulmaa, niin sillä saa kaikki talteen yhtä aikaa. Tuolla rautalangalla oli tosi helppo katsoa tuo, että se on kiertokulma oikein ja saa säädettyä vielä tuossa varmasti kohille ja sitten voi vääntää mutkan kohdalleen. Sekin rautalankamallina tuossa samalla tavalla. Ihan se ei kerralla sattunut, että vähän piti hieno säättää vielä lisää, niin kyllä se siihen sitten. Ja tuosta vielä vähän. Noin. Aika hyvä. Sanoisinko, että ihan ok. Tuohon pitää tätä 3D-tulosta kiinnikin vaan sitten ja samaa tuonne ylös. Ylös tuonne, niin siinä ne pysyy sitten. Jees. Tänne puolelle on tehty kansa, mutta näille pitää tehdä nyt jonkunlainen kiinnike tähän ensin, ennen kuin lähtee lyhentämään niitä. Että ja samaan nuo yläpäät pitää merkata ja lyhentää nyt tuohon johonkin tuohon. Joo, nyt on putket tehty, sopi pallottaa tuon työkalun aamulla ennen kuin firma aukeaa.
Nyt pitää vielä katsoa nuo letkujen pituudet, että paljon me tarvii letkuja, mitä päitä tarvii, niin ottaa samanlainen, niin pääsee viikonloppuna letkun tekoon. No niin, nyt on taas letkun teko aloitettu. Tuossa kävin taas tavaraa ja latasin ne tuohon pöydälle, katsoin listasta läpi, että kaikki tarvittavat on. Ja vähän lajittelin tuohon koon mukaan. Se on lista, mitä tällä kertaa tarvisi. Sitten tuohon nuo puristusmitat laitettu, eli siinä on tuo 18.2 tulee 1/4 letkulle ja 21.1 on 3/8, 2.42 puolen tuuman ja 32.6 niin 3-varttiselle letkulle. Minkä tyyppinen letku on, niin tää on niinku 2SC. Sinne näpätte sille tarkoitetulle holkeelle ja tuolle letkulle nuo puristusmitat. Ja taas on lainassa tää manuaalinen pressi. Siihen vaan laitetaan tällä hetkellä nuo 3-varttisen leuvat paikalla vasten. Nyt jos pitää vaihtaa puolen tuuman letkulle, niin siihen laitetaan sitten nämä keltaiset leuvat tuohon tilalle. Ja sitten on 3/8 ja 1/4 tuolla. Ne on aina vaihdettava sitten riippuen letkukoosta. Ensimmäisen letkun tänne jo laitoinkin. Eli tuo 3/4 tuolla takana pystyssä, niin tuossa oli ennen vaan tuluppa. Tuo menee nyt tulla tuolta reiästä ja sitten tähän niin kuin tämän kuormajan lohkon tankkilinja. Ja seuraavaksi tehdään tuon tuo paneelinja ja sitten tuolla on tuo kellertävän värinen, niin tuo sitten niin kuin mikä jatkuu tuolle vanhalle lohkolle. Tuossa oli tämä yksitoimisen kaksitoimisen hana, niin oletin, että se pitää olla auki. Mutta se oli äsken auki, niin rupesi täältä työntämään letku, kun sain tuon palluletkun vaan paikalle niin ihan huolella. Se on kuitenkin, tässä on aika iso tämä kokkojasäiliö ja paksu tuo letku, niin sillä on aika paljon öljyä niin kuin tässä pelkässä linjassa, niin se rupesi purkkaantumaan. Tuokin piti aika nopeasti ottaa se tuluppa pois ja tuota käytä paikalle, ettei ihan kaikki tule alas. Mutta sitten huomasin, että se rupesi täältä työntämään tuosta, mutta nyt kun me kiristin tämän tuonne niin kiinni, niin se loppui sille. Joo, sieltä rupeaa vaan tulemaan, kun tuota avaa. Eli oletettavasti se on niin kuin oltava kiinni silloin, kun se on kaksitoiminen. Siitä on kyllä ihan älytön etu, että nämä letkut voi tehdä tässä koneen vieressä. Voit käydä mittaamassa tuossa koneessa, katkaista letkun ja käydä puristamassa sitten pään siihen. Ja sitten jos tulee molempiin päihin mutkan lähöt, niin saapi sen asemoinnin tehdä kanssa tuossa. Ei tarvitse niitä kirjoitella ylös mihinkään. Puristus on aika yksinkertainen, että ensin laitetaan holkki tuohon letkun päälle, sitten vähän öljyä tuohon letkun lähtöön, että se menee tuonne letkun sisälle ja sitten puristetaan vaan niin pitkä, että se holkin mitta on kutistunut siihen annettuun mittaan ja letku on valmis. No niin, nyt on lohko kytketty koneeseen, siihen tehty letkut. Tuli se kaikkein sotkuisin homma, kun sillä piti ottaa irti aina semmoiset letkut, missä jo neste kiertää. Eli aikaisemmin tämä letkuhan meni niin kuin suoraan tuohon. Nyt se tavallaan vaan lähtee tuolta alas ja sitten on tuo palluun. Just ne tuolta reiästä mahtuu. Ei se mikään liian iso ole, mutta tämä ei ottaa suojaa siihen pyöritellä sitten, kun ne lopullisesti laittaa. Ja alkaa olla tuo eskinivelkin täynnä letku, mutta siitäkin lähtee tuo ihan keskiosa sitten pois, kunhan saa nuo rungot tehty. Kokeillaan nyt, että vieläkö tuo vanha lohko toimii ja tuleeko öljy jostain pihalle. Ekaan kerran lähtee kiertämään tuolla kuormeen lohkossa.
näyttäisi isoja vuotoja ainakaan olevan. Jes, ei ainakaan mitään katastrofi vielä tapahtunut. Ja siinä se sarjanippa nyt ainakin sillä tavalla toimii, että se joka tapauksessa läpi tulee tuonne öljy tuonne kakkoslohkolle. No oli nuo aisat vielä tuolla vanhalla lohkolla kuitenkin kiinni, niin on vielä tehnyt letkujen. Seuraavaksi pitääkin tehdä sitten tuohon nostosylinterille nuo uudet letkut. Saa sen niinku ihan alas asentoon, pääsee tuosta hirvestä, pääsee tuosta saakelin pitkästä murkolla sitä ero, niin saa testata tuon ala-asennon kokonaan. Ja siinähän se sitten tulee jo testattu tuo joystick, että toimiko se ja tuo lohko. Ja sama sitten melkein tässä, tähän kun näitä letkuja tekee, niin ehkä voisi olla fiksu olla se niin kuin ala-asennossa. Silloin se on niin kuin tiukin tavallaan tämä mutka tässä, että sitten kun se ylöspäin tulee, niin sehän niin kuin pääsee tänne päin niin kuin sitten menemään. Niin voisi ala-asennossa mitottaa ne letkut tähän. No niin, nyt on nostosylinteri kytketty tuohon kuormaajan lohkoon, niin sen pitäisi toimia nyt tästä joystickista. Ja nyt on parempi letku, niin se pitäisi pystyä laskemaan myös tuonne ala-asentoon. Pitää myös sitä katsoa tässä nyt samalla. Katsotaan, miten tässä käy. Toimii väärinpäin. Väärinpäin toimii. Se pitäisi nyt ottaa letkut irti ja pyörittää ne ympäri tuota alhaalta. En kyllä oikein ymmärrä, miten se toimii väärinpäin. Ainoa mikä niin kuin voi olla, että tämä keppi on ollut siinä raktorissa niin kuin tavallaan ylösalaisin, eli se on ollut täällä etulajassa kiinni. Koska me katsoin samalla tavalla laitoin kuin entiset. Painet pois. Tämä vaihtoehto nuo letkut toisinpäin. Sitä tullut taas öljyä, niin sootan. Mutta sen huomasin kyllä, että toimii, niin kuin, toimii tuo lohko kaksisuuntaisena, koska rupesi vähän kuormittamaan, kun vierään suuntaan tempasi aluksi tuota. Vippu. Öljy tulee. Meillä on tosiaan nyt tuo aisat tuossa kaksipilarinosturin varassa, niin uskaltaa letkut vaihtoa. Muutenhan se tulisi alastolta. Onneksi on samanlaiset päät näissä molemmissa. Niin. Ei ole niin kuin sen puolesta ongelmaa, että tätä vaihtoa tehdään. No. Niin mä öljyt pyyhki pois, sattuu vielä vuotamaan jostain, niin näkyykin. Jätkin pohja. Eteen alan vuotoja. Ainakaan ihan lorun. Kyllä se joku tippui tuolla. Eikö se tuo vanha tuota. Joo, nythän ne asat laskettu. Eikä ota kiinni letkoja jäpi 2 mm. Rälläkellä pikkusen vielä viistin kulumun. Ai et. Se on niinku loistava. No, mutta ne nuo jokin. En tiedä laskettu, kun se sitä vielä, ei se kyllä paljon maa. Kyllä se kiinni on siinä. Jes, hyvä homma. Kyllä vain. Joistakin sitä toimii nyt. Ylösalasliike. Tässä tekee nuo 2 letkua.
No nämä vielä teen kanssa uudet, minä sen verran pykin nuo tehdä kanssa, nuo neljä letkua tehdä, niin pääsin testaamaan sitten tätä kippisysteemiä. Joo, tässä on menossa tämä putki ja asennus. Ja tuossa on niinku ulosottopari ja kolmas tähän päälle tulee sitten tuo vappaa tankin pallu. Nämä tämmöiset kolmiosaiset, nämä mun tulostetut putkikiinikket. Ja pohja on kahdella 6 millin pultilla kiinni ja sitten tulee tuo keskiosa. Noin, siinä on tuo tankin vappaapallu. Nää on tää alaraata, tässä on niinku yksiosainen ja sitten tuohon vielä tullut tuommoinen tuohon päälle. Ihan sillä halusin tähän teräksi sen kiinnikkeen, kun nämä 3D-tulostetut kuitenkin ei ihan välttämättä niin kova kestäviä ole, ja tässäkin aika pitkä matka tänne päähän. Tässä näitä nyvit, kuitenkin näitä pikaliittimiä, kun ne ei toimi, niin onpahan ne nyt tässä niin kuin kunnolla tuossa rungossa kiinni, niin kestäisi ehkä vähän paremmin. Semmoinen suunnittelufipa tuli tässä. Nämä on aika isoja, nämä putkilähöt tästä. Nämä vielä just mahtuu tälle, niin kuin että letkukin mahtuu tuosta välistä just lähtemään, mutta sitten tämä yläputki tuli sen verran lähelle, että tuosta ei mahukkaan. Se olisi ehkä onnistunut, jos olisi putkella vetänyt tänne pitemmälle. Täällä olisi letkut vähän antanut periksi. Tähän nyt pitää tehdä tuohon vähän erilainen kiinnike ja tavallaan niin kuin kääntää se tälleen ilmaan jonkun verran. Niin sitten siihen tulee sen verran tilaa, että se mahtuu. Tulosta vaan tuo uusi ja sitten tämä yläkuori. Tuossa on yläosan. Tässä on tämmöiset klipsit, mitkä tarttuu, mutta sitten on vielä 45 asteen kulmassa pultit vielä lisäksi tuossa, että ei ole pelkän niin kuin muovin varassa. No, se napsahti sinne. No niin, nyt pitäisi olla tuo kippikin valmiina, niin katsotaan, mistä rupeaa vain öljy vuotamaan. Sehän toimii. Ja oikein päin. Joo, sitä kippikulmaa, kun silloin vähän mietitti, että riittääkö se tuolla yläasennossa, niin tuossa se nyt on niin ei se mikään älytön ole. Tietysti riippuu sitten vielä vähän kauhan pohjasta, että onko se kohti suoraan vai miten, mutta varmaan me veikkaan, että tuo riittää kyllä minulle omaan käyttöön. Oikein hyvin. Ei tällä niin kuin ainakaan toistaiseksi tarkoitus mittaa semmoista kuormata, että joistikin toimii ja tuo sattui nyt oikein päin kytkemään, kun tiesi, että se on väärinpäin, niin toimii ihan oikein päin. Pitää vaan tehdä siihen rauta, se pyörii nyt se vipu. Pitää toisella kellä pitää nää kiinni, kun kallistaa tuota. Hyvä, se toimii. Yes. Sittenpä tässä ei oikeastaan ollut ennen kuin laittaa tää lukko sylinteri ja sen osat tänne sylinteri paikalle ja sitten siihen lukko sokaat, että se ei lähde kävelemään sieltä. Ja sen tuo runko isoin kiinnike tuohon, se oli neljällä pultilla tuolla rungossa. Ja sitten tämä sylinterin kiinnike, mikä pääsee liukumaan sitten sinne runkokiinnikkeessä.
Ja sitten katsotaankin, miten letkut käytetty ja jännitte. Niin, nythän ne olisi hydrauliikat tehty aika pitkälti koneeseen. Ja lopputuloksesta tuli kyllä omasta mielestä tosi hyvä. Se oli ihan oikea ratkaisu lähteä näillä putkilla tekemään nämä. Paljon siistimmät sai tälleen kuin letkulla. Nyt toimii tuo hydraulinen lukko. Siinä ne letkut vedin sille, että siellä on pieni joustovara molemmissa. Ja nyt on tosiaan täällä on jatkuva ulosotto, eli saa tuolta kopista karan päälle, jos haluaa vaikka moottori pyörittää tai halkomakone laittaa siihen. Sitten on vapaa tankinpaluu, jos moottori vaatii sen tällä puolella. Ja tuolla puolella sitten toimii tämä hydraulinen lukko, ja sitten ja 6-2 kun vaihtaa, niin sitten sopi toisenkin ulosoton niin kuin hydrauliikalle tuolta puolelta. Et periaatteessa tähänkin miettii sitä kouraa, jos tekee, niin tälle puolelle laittaa vaikka kouran pyörityksen ja tuolle puolelle sitten kouran kiinnityksen, niin on jo ihan kohtuun monipuolinen näillä kahdellakin jo rakennella lisää laitteita. Tuossa vedin tosissaan nämä vanhalta lohkolta nämä, niin ne on tuosta kopin lattian läpi nyt tuo läpivienti tehty, että se pääsee tuonne kopin alle ja sitten keskinivelen kautta tänne eteen. Ja sitten tulostin näille letkulle molemmin puolin tuonne semmoiset letkukiinnikkeet, että se pysyy nätissä nipussa tuo letkukasaan. Ja muutenkin tehdään aika paljon kiinnikkeitä 3D-tulostimella. Sai tehty semmoisen kuin haluaa. Tämä varmaan seuraavaksi ratkaista tuo nostosylinterin alapään tämä tukirauta, että millä tavalla sitä vahvistaa. Meillä on jo tuossa pari ideaa, pitää vähän tarkemmin vielä katsoa sitten, että millä sen lopulta tekee, mutta siihen on kumminkin vahvistusta tulossa. Voisi katsoakin tuossa seuraavalla videolla vähän, niin kuin, että mitä tässä on vielä niin kuin tehtävää, ennen kuin voi sanoa, että tämä on valmis. Tehdä semmoinen lista ja ehkä just puuhata vähän tuon kimpussa seuraavalla videolla myös. Että kuorma ja hydrauliikka toimii ihan hyvin, ei ole vuotoja ollut vielä ainakaan isompia. Että pitää seurata toki kuorma ja alkuperäinen lohko, että miltä se näyttää, kun vähän käyttää. Että tietää sitten, kun osiksi laittaa tämän koneen vielä, että mitä sitä huolta. Nytpä se on niin kuin, sanottaanko, että jos olisi tuon rungon tehnyt jo alusta pitten sille niin kuin valmiiksi ja maalattuna, niin tähän alkaisi olla jo hyvin pitkällä, mutta ihan tarkoituksella jätin sen vähän niin kuin raakilleeksi vielä, koska tämä on koko ajan tässä projektin varrella niin kuin kehittyy ja että mitä sitten tarvii tehdä, niin se on helpompi muokata, kun ei ole kaikki ihan vielä hitsattu kiinni. Ja toinen, kun tässä on paljon käytettyjä osia, mitä on saanut tuttavilta tai ostettu, niin niistä kun ei ole varmuutta, että toimiiko ne, niin sitten mieluummin tekee sille, niin kuin, sille että se on niin kuin suunniteltu ok, mutta välttämättä ei vielä kaikki saumat ole viimeisen päälle hitsattu ja maalattu. Että jos huomaa, että tämä on ihan rikki tämä komponentti, niin sehän saattaa olla, että se vaihtuu ihan erilaisen komponenttiin, että minkä halvalla tuossa saapi. Niin sillä on menty vähän tälle asteittain, että ei heti tehdä valmista. Mutta joo, kiitos kun katsoit tässä video ja nähdään seuraavalla. Ei kun moro!